tämä päivä on tähän asti ihan helkkari hyvin. Yli odotusta, mutta finaalin ratkaisee. Se on se juttu. Koko päivä ratkaisee. Siellä menee kauhean. Itku vai nauru tuossa? Selvä. Joo. Koko ajan ruvetaan touhuun vasta. Se on sivuun. Ensimmäinen ralliauto kyytiläinen on tässä. Eelis Lassila. Ja välittömästi selvä, jota pukeena ajaa autoa ja sitten... Mä vielä puuttasin sinne, mistä servo. Ja Outlo 1 toimii ostajana. Yeah.
biisi.
annos tiedä, Juha. Niin antaa tilaa, että se on vapaa läpäsi auto.